Mä olen Tommi Peltola, Toivo Groupilla toimin suunnittelujohtajana. On tässä hankkeessa on suunnitteluohjausta vetänyt. No, meillä on tällainen rakennushanke tässä Sibeliuksen synnynkodin lähettyvillä Järvenpään Lepolassa ja me haluttiin tänne löytää vähän musiikkiteemasta aihetta. Arkkitehdin kanssa istuttiin alas ja yhdessä keksittiin, että parvekekaiteet ja lasitus olisi hyvä aihe tällaiseen, ja siitä sitten saatiin idea tästä nuotituksesta noihin parvekkeisiin. No, silloin kun me saatiin tämä idea arkkitehdin kanssa, niin tuli heti mieleen, että meidän täytyy varmistaa toimittajalta, onnistuuko tämä meidän idea jotenkin järkevästi, ja siinä kohtaa tuli mieleen ottaa yhteyttä Lumoniin, meidän hyvään yhteistyökumppaniin, ja sieltä sitten saatiin todella hyvää ohjeistusta asiaan liittyen ja löydettiin tosi hyvä ratkaisu siihen. No, tämä tekniikka, millä nämä lasituskuviot on tehty, on silkkipainanta, ja se oli meidän mielestä todella vakuuttava, kun käytiin tehtaalla sitä katsomassa. Ja saatiin myös vakuutus sille, että tuote on kestävä, laadukas, helppohoitoinen ja ennen kaikkea näyttävä. No, yhteistyö Lumonin kanssa oli todella toimivaa alusta asti, ja oltiin tilaajana todella tyytyväisiä siihen, millainen ratkaisu löydettiin tähän meidän hienoon hankkeeseen. Me onnistuttiin löytämään mun mielestä todella hyvä, kustannustehokas ratkaisu, ja se on helposti toteutettavissa, mutta se on näyttävä ja kaunis kokonaisuus.